Lähdemme liittää. Tämä on Kult TV, minä olen J.P. Koskinen, niin sinä olet Tiina Raivaara. Ja vieraana meillä on Pertti Jarmo. Yes. Täti miettiä vähän. Niin, se on hyvä. Näin. Hyvä. Ja. Mutta nyt hei, ainutlaatuinen tilaisuus. Minä en ymmärrä yhtään mitään sarjakuvan tekijän työpäivästä. Ah, no nyt nämä työpäivät tällä viikolla on ollut vähän tällaisia, että mä käyn eri puolilla Suomea puhumassa sarjakuvan tekijän työpäivästä. Mä olin eilen Mikkelissä. Eli se on vähän sama kuulekin kirjailijoilla, että kyllä näitä keikkoja ei riittäisi, niin kuin kirjastokeikkoja ja kaikki tällaisia. Ei mulla riitä. Okei, okay. No, ei nyt joka viikko välttämättä, mutta niitä on ja tuotas niin toi varsinainen Singapore strippien, päivittäistrippien tekeminen, se saattaa jäädä esimerkiksi perjantaina ja lauantaina. Nyt mä oon tehnyt jopa sunnuntaina seuraavan viikon strippejä. Sä oot tehnyt monta strippiä päivässä? Mä saatan tehdä jonkun 3-5 strippiä päivässä. Eli kyllä se kuuden setti. Mulla on tällainen salaisuus, että se viikon strippisetti on aika helppo tehdä. Niin. Se ei ole kovin iso. Kuka tahansa voisi tehdä. Niin. Ei, kun mä pidän melko nopeasti, niin siinä menee joku tunti tai vähän reilu tunti yhden strippin tekemiseen. Ideoiminen on vaikeaa ja mä oon aika laajan nykyään noiden lukijoiden ideoiden varassa. Mutta se itse tekeminen ei ole niin hirveä. Sitten on kaikkea muuta, esimerkiksi Fingerborgin alusvaatteita ja Fingerborgin sukkia pitäisi tehdä koko ajan. Pitää kokeilla jo. Niin, myös kokeilla käytä niitä. Ja nyt on tulossa Fingerborgin elokuva käsikirjoissa, jota sitäkin pitäisi tehdä. Kaikilla muulla tällaisilla. Onko se animaatio vai onko siinä? Se on ihan näytelty. Kyllä. Niin kaikki tähän Fingerborgin ympärille kehittynyt teollisuus kyllä. Ja sitten tietenkin sarjakuvatekijäkin on yrittäjä, niin mulla menee yleensä maanantai siihen, että mä hoidan kaikki tällaisia veroasioita ja tällaisia. Ja kyllä mä teen ihan täyttä työviikkoa, mutta itse niistä strippien piirtäminen, niin se on vaan ihan kolmasosa. Aika tehokkaaksi olet itsesi vääntänyt. Kyllä. Kyllä se on ihan hyvä tilanne. Alunperin Fingerbori oli tuollainen terapiaprojekti. Kun pysyn aika paljon firmoja ja kaiken maailman tällaisia näin myyt oikein tyyppisiä kuvasarjoja ja tein sitä reilun 10 vuotta, niin sitten se oli tavallaan hauska ja kiinnostavaa. Siis ideana siinä oli, että tavallaan sokeroitiin jopa kuivia asioita ja jopa tylsiä asioita tekemään niistä pilakuvia ja sarjakuvia. Niin, niin se oli hyvä treeniä sinänsä, mutta tämä Fingerborgin nämä huumorstipit, ne oli alun perin terapiaa. Ja nyt siitä terapiasta on tullut tällaista päivätyötä, josta sitten seuraa se, että kaikki päivätyö on välillä kypsää. Niin kyllä sekin on välillä. Kun meillä on tässä ollut kahdesti kirjailijoita haastateltavia, tai tämmöisiä niin perinteisiä kirjailijoita, jotka kirjoittaa kirjoja, missä on kahdesti tekstiä. Niin. Sä tavallaan oot samassa maailmassa ja liikut samoissa paikoissa ja joudut samat kirjastokeikat ja kirjakauppakeikat heittämään, mutta sitten sä ehkä katot sitä kuitenkin vähän eri tavalla, luulisin sitä maailmaa. Niin mä odottaisin, että sulta löytyy joku sellainen viisaus, että miten houkutellaan lukijoita ja yleisöä kirjoille. Onko joku sellainen, mitä me perinteiset kirjojen kirjoittajat tehdään ihan väärin? No oikeastaan välttämättä ei ole kysymys pelkästään siitä, mitä kirjoittajat tekee. Siis mä uskon, että se on aika lailla siitä tarjontakanavista kiinni, että pidetäänkö niitä kirjoja esillä ja miten niitä pidetään esillä. Yksi mun kollegani kertoi, että hänellä oli sarjakuva, voittikin sarjakuva Finlandian hänen albumiinsa ja siitä oli paljon juttua lehdissä. Ja sitten se meni ison kirjakauppaketjun joulumyyntiin katsomaan, niin sen kirjat oli siellä joulukuusen jalkana. Hyvä, leveät kirjat. Kyllä, eli kyllä jakelukanat voisi tehdä aika paljon myynnin eteen. Et tuntuu, että se kärki, mitä markkinoidaan, näyttää ainakin kuluttajan kannalta ihan törkeen kapealta. Sama sarjakuvissa, että se on vähän Fingerborgin. Kaikki vaan niitä Fingerborgia ostaa. Niin. Se on surkeeta. Niin en mä tiedä, että tarjonta, ainakin sarjakuvan puolella tarjonta on aika kovaa ja hyvää ja monipuolista, mutta se, just se, mitä ihmisten nenän eteen tarjotaan, niin se on tosi suppeeta. Tämä on mun mielenaiheeni, mä olen aina rumpuun näissä top 30 listassa, että aukastaan vähän niitä. Joo. Näytetään, että täällä on muitakin, eikä vaan aina 10, vaan täällä on 30, kun ne näkyy. Se olisi todellakin. Eikä mä en tiedä, mitä siinä sitten tarvitaan. Pitäisikö olla jotain enemmän, jotain näkyviä kirjallisuusohjelmia.
TV:ssä tai jotain. Enemmän ehkä niitä yhtään. Tai yhtään. Niin, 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 mä muistin jotain 80-lukua hyvä tavalla. Mutta niin kuin joinain syksynä on tuntuu, että on Suomeen mahtuu yksi tai kaksi kirjaa, niin se on vähän tuota. Jos on pieni vaan, niin sitten ei vaan mahtuu. Olenko väärä? Jotenkin ennen tuntui mahtuvaa. Niin. Nyt mä vaan marisen koko ajan, mutta tarkoitan sitä, että ainakin sarjakuvapuolella luulen, että munkin kirjallisuuden puolella, niin kyllä hyviä tekijöitä ja kiinnostavia ääniä löytyy. Yksi mitä ei pidä tehdä, mitä mä kammoan, on se, että katsotaan mikä myy tällä hetkellä ja yritetään sitten opinoida sitä. Eli jos nyt, mä tiedän ihmisiä, joiden mielestä nyt on hyvä idea alkaa tehdä värityskirjoja aikuisille. Ja se on, en, koska se buumi on parin kuukauden päästä ohi. Se on nyt myöhäistä, enää alkaa. Mä kammoan kaikessa musiikissa ja kirjallisuudessa kaikessa sitä, että jos tekijät unohtaa tavallaan oman äänensä ja se, mitä ne haluaa tehdä, alkaa jotain kuviteltua yleisöä miellyttämään, niin mä uskon, että siitä. Se on lähtökohtana jo kammoittava. Eli kun mä ajattelin kirjoittaa naisen tarinaa Viron toisesta maailmansodasta, niin mä oon jo jotenkin myöhässä tämän ajatukseni kanssa. No jos se tuntuu sille, että luontevasti, jos tuntuu, että luontevasti lähtee tulee tällaista, niin se on eri juttu. Kyllä sarjakuvan alallakin on esimerkkejä siitä, että on yritetty perehtyä se, mikä on hyvin myyvää sarjakuvaa ja ei ole sitten myynyt. Voi vaan heitellä koepalloja. Yksi ohjeistuoteammattilainen, kun äsken puhuin näistä alusvaatteista, niin se oli sitä mieltä, se on tehnyt tosi kauan näitä kaikenlaan hupiesineitä ja kaikkea. Että voi vaan heitellä koepalloa ja katsoa, mistä tulee hitti. Niin, että mikä lähtee lentämään. Se mitä itse on ajatellut on hyvä, niin se on surkeasti joku sama, minkä on tehnyt yhden pimeänä tunteena viimeisenä, niin, niin. Sit siitä tulee jotain. Joo, siis mun stripeissä käy ikävän usein niin, että yleisö tykkää sellaista, minkä mä oon tehnyt aika tuotas viime tingassa. Ja sitten joku mun suosikki oma, niin sit se on ihan sellainen. Kukaan ei ymmärrä. Tulee koko ajan posti. Mitä tää nyt tarkoittaa? Mistä tää vitsi on? Joo, kyllä. Onneksi näitä selityssivustoja näkyy niin paljon. Mä tapasin tänään Rautalaiva Fingerbori-saitin pitäjän ja kehuin sitä, koska se säästää multa hirveästi vaivaa selittäessä. Mä oon pyrkinyt tosi tiiviiseen, lyhytsanaiseen ilmaisuun. Mulla on vähän tekstiä puhekuplissa ja se osittain tahattomasti johtaa siihen, että ihmiset eivät ole ymmärrä niitä juttuja. Kuinka paljon sulla jääkö sulla muuten ylijäämästrippiä? Tuleeko, niin, tuleeko roskalaatit koon paljon strippeissä? Tuolla taitaa, että enää sitä tullut helposti mitään. Kerran. Kuuluisa taiteilija, että kaikki menee. Niin. Mitkä vaan laittaa niin. Niin. Suunnilleen kaikki on mennyt, mutta kerran mä tein yhden niin huonon strippin, että mä tein sen jonnekin pöytälaatikkoon mennettuun asuvarvojärjestelmäkki. Mä haluaisin uskoa, että mä en... Tai mä, tehdessäni mä kyllä selitän itselleen, että kyllä tää on ihan hyvä. Mä sanon jälkikäteen tajuta, että mä oon sellaista joku deadlinein lähestyessä tehtyä hätäilyä. Mutta mä en ole vielä joutunut sellaiseen tilanteeseen, että mä piirtäisin sen tai uusin, että tää on nyt ihan hirveetä kuvaa. Ehkä sekin tulee sitten. Teekö sä koskaan humalassa niitä? Joo, tämä on kiinnostava kysymys. Mä oon ideoinut kollegoideni kanssa laserlisten äärellä aika paljonkin. Mä teen tätä kanssa, sellaista känni-ideoa. Känni-ideointia, se on joku sarjakuvatapahtuman, parin illan sarjakuvatapahtuman hedelmänä saattaa tulla koko viikon strippiidiä ihan kevyesti. Mutta mä en oikein piirrä. Mä olin kerran yhdellä keikalla Tavastialla ja sit mä tulin kotiin. Mä olin juonut paljon enemmän kuin oli tarkoitus, mutta mä olin aamulla sellaisessa kunnossa, että mä en pysty piirtämään niitä 10 kuvaa, mitä luvan, tai 8 jollekin asiakkaalle. Ja mä siinä yöllä ennen nukkumaan käymistä niin piirsin ne kuvat. Sain aamulla kehumeilin, että ne on tavallistakin parempia ja hauskempia. Ja sit mä ajattelin, että mä en lähde tällä tielle. Niin, joo. Niin, mä olin vielä ideoinut siinä samalla, niin mä ajattelin, että mä en lähde tänne nyt. Hei, vielä aika loppu. No niin. Kiitämme sinua. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos.